Kevennystoimittajamme Mika Tommola tapasi miehen, joka jo pikkupoikana innostui televisioista. Vuosien varrella innostus on vain syventynyt niin, että televisiot täyttävät tätä nykyä miehen koko elämän. Lavastetaan Pasi Viherahon normaalit aamutoimet. Ensin kuppi kahvia ja sitten istahdetaan olohuoneeseen. Siinä on videolle. Se menee siis tonne, eikö tonne? Tonne. Siinä on taas toiselle televisiolle, siitä vaihtuu kanava tuolla. Siitä löytyy tonne satelliittivirittimelle säädin. Siitä löytyy tolle satelliittivirittimelle säädin. On tässä siellä on vielä. Mikä Siitä tämä on? Mä uskon rakennelma tässä. Tää on vanha yhteisantenni käyttöön tarkoitettu kanavavälitin, missä otetaan satelliittikanavia vastaan. Ja Paljonko sä saat kanavia näkyviin? Viimeksi kun mä kattelin, niin pieniä suuntauksia ja kytkentöjä tehden, niin noin 1000 kappaletta. Kaikki mitä näette on vanhaa, pääosin 80-lukua. Pasi korjaa, mitä muut hylkäävät. Öisin sä hipsit tuonne, silloin täällä on aina televisioliikkeen pihaa ja löydät roskiksesta aarteita. Kyllä. Nyt mä haluan ne sakset jostain. Pitäisikö ne olla jossain tässä? Pitäisi olla, mutta kun eihän tässä talossa ole koskaan mikään missään. Ota nyt, katsotaan. Ne on siinä, jos mä tiedän, että ne on tässä jossain. Ei osu silmää. Ymmärränkö oikein, että sinä tarvitsisit vähän isomman kämpän? Kyllä se on ihan aiheellista, kun olohuone on nyt tää, mikä tää on. Olikohan Pasilla oikea kanava päällä? En tiedä. Terveisiä Ihmettelen sinne. vaan, kun aina sanotaan, että kaikilta kanavilta tulee sama. Tältä kanavalta tulee seuraavaksi urheilua. Kyllä. Näkemiin. Näkemiin.